I'm Varpu Haavisto. I apologize that Finland voted for the UN resolution demanding the withdrawal of Israel within 12 months and the forced removal of all Jewish residents from Judea, Samaria and East Jerusalem, including the old city of Jerusalem. As a citizen of Finland, I hereby denounce my government's decision. Jews have all the rights to live in the historic heartlands of the Jewish people, and Israel has the right to security and secure borders. Olen Ulla Järvilehto Suomesta. Pyydän anteeksi kansani ja valtioni väärää äänestyskäyttäytymistä YK:ssa 18. syyskuuta 2024. Irtisanoudun tästä päätöksestä, puollan juutalaisen kansan oikeutta elää oman maansa sydänalueilla turvallisten rajojen sisällä. Jag är Fredrik Ekholm, honorär konsul för Israel i Finland. Jag vill be om förlåtelse om mitt lands vägnar för den skamfulla omröstningen i FNs generalförsamling den 18 september. Jag motsätter mig beslutet och försöker påverka Finlands beslutsfattare att ändra policy i denna fråga. Israel har sin fulla rätt också i fortsättningen att bo i Judeen och Samarien samt i östra Jerusalem med trygga gränser också till sina grannar. I am Fredrik Ekholm, Honorary Consul for Israel in Finland. I would like to apologize on behalf of my country for the shameful vote in United Nations General Assembly on September 18th. I oppose the decision and I'm trying to influence Finland's government to change their policy in this issue. Israel has every right to continue living in Judea, Samaria and East Jerusalem with secure borders. Olen Kari Teittinen. Pyydän anteeksi oman valtioni Suomen äänestyskäyttäytymistä YK:n yleiskokouksessa 18.9.2024 ja haluan ilmaista omasta puolestani olevani täysin eri mieltä. Juutalaisilla on täysi oikeus asua Jerusalemissa, Juudeassa, Samariassa, Israelin kansan sydänalueilla. Ja Israelilla on oikeus turvallisuuteen ja turvallisiin rajoihin. Olen Stiina Teittinen ja allekirjoitan täysin puolisoni sanat. My name is Tytti Uotila. As a citizen of Finland, I apologize for Finland's vote in the UN against Israel on the 18th of September. Jews have all the rights to live in Judea and Samaria, and Israel must have rights to secure borders. I'm Mika Rantanen from Finland. I apologize that Finland voted for the UN resolution demanding the withdrawal of Israel within 12 months and the forced removal of all Jewish residents from Judea, Samaria and East Jerusalem, including the old city of Jerusalem. As a citizen of Finland, I hereby denounce my government's decision. Jews have all the rights to live in the historic heartlands of the Jewish people, and Israel has all the rights to security and secure borders. We are Timo and Sofia from Finland. We apologize that Finland voted for the UN resolution demanding the withdrawal of Israel within 12 months and the forced removal of all Jewish residents from Judea, Samaria and East Jerusalem, including the old city of Jerusalem. As citizens of Finland, we denounce our government's decision. The Jews have all the rights to live in the heartlands of the Jewish people and Israel. I am Susanna Neuvonen from Finland. I apologize that my country, Finland, voted for the UN resolution demanding the withdrawal of Israel and the forced removal of all Jewish residents from Judea, Samaria, and East Jerusalem, including the Old City, within 12 months. I disagree with my government's decision. Jews have all the rights to live in the historic heartlands of the Jewish people, and Israel has the right to security and secure borders. My name is Katriina Reponen, and I want to apologize that Finland voted for the UN resolution on September 2024 demanding
the withdrawal of the Jews from Judea, Samaria, and East Jerusalem. As a citizen of Finland, I denounce my government's decision. Jews have all the rights to live in their historic land, and Israel has the right to secure its borders. I am Samuli Leivo from Finland. I apologize that Finland voted for the UN resolution demanding for withdrawal of Israel within 12 months and the forced removal of all Jewish residents from Judea, Samaria and East Jerusalem, including the old city of Jerusalem. As a citizen of Finland, I hereby denounce my government's decision. Jews have all the rights to live in the historical heartlands of the Jewish people, and Israel has a right to security. I'm Pastor Kirsi Toivola from Finland, and I apologize for Finland this shameful decision to vote with the majority of the United Nations to scatter Jewish people from their heartland, from Judea, Samaria, and the East Jerusalem during 12 months period. I completely regret and denounce from this decision, and I apologize for Finnish nation because Jews have every right to live on their own land that God has promised to Abraham. My name is Markus Nurmesniemi. I sincerely apologize for my country Finland and its nation for my government's voting in the United Nations. I denounce Finland's voting in the UN. The Jews have eternal right to live in East Jerusalem as well as in Judea and Samaria. Israel has every right to defend itself, and it has the right to live in safety within safe borders. Olemme Ran ja Kirsti Pelet Suomesta. Pyydämme anteeksi kansamme ja valtiomme väärää äänestyskäyttäytymistä YK:ssa 18. syyskuuta 2024. Irtisanoudumme tästä päätöksestä. Puollamme juutalaisen kansan oikeutta elää oman maansa sydänalueilla turvallisten rajojen sisällä. This is Kirsi from Finland, and I'm deeply sorry for Finland's vote. Me personally, I stand with Israel. It's God's land, it's promised land, it's Israel's land. God bless you, and he will. Hei, olen Kasper Häkk. Pyydän anteeksi Suomen äänestyskäyttäytymistä 18.9.2024. Sanoudun siitä irti. Ja puolan sitä, että juutalaiset saavat asua Itä-Jerusalemissa ja Judea-Samariassa, ja että Israelilla on oikeus turvallisuuteen ja turvallisiin rajoihin. I, Mari Hrustaljova, apologize for the voting behavior of my country Finland at the UN on 18th of September in 2024. As a citizen of Finland, I completely disagree and denounce my government's decision. Jews have all the rights to live in the historic heartlands of the Jewish people, and Israel has the right for secure borders and to defend its land. I am Marja-Riitta Heiskanen from Finland. I'm so sorry for my country's voting against Israel in the UN. I apologize Finland's demanding Israel's withdrawal from its historic heartlands. I denounce my government's decision. The Jews have all rights to live in their own country, and Israel has the right to security and secure borders. I am Eeva-Maria Pyykkönen. I apologize that Finland voted for the UN resolution demanding the withdrawal of Israel and the forced removal of all the Jewish residents in Judea and Samaria and East Jerusalem. As a citizen of Finland, I hereby denounce this decision. Jews have all rights to live in the historic heartlands of Jewish people, and Israel, as every country, has the right to security and secure borders. Olen Arja Bergman Suomesta. Olen hyvin surullinen siitä, miten Suomi valitsi äänestää YK:ssa 18.9.2024.
Vaatimus, että juutalaisten pitäisi vetäytyä Juudeasta ja Samariasta, mitkä ovat oikein Israelin sydänmaita, on etnistä puhdistusta, enkä voi sitä millään hyväksyä. Minä pyydän sydämestäni anteeksi kansani ja valtioni puolesta, ja täten irtisanoudun tästä päätöksestä. I am Janissa Miettinen, a Finnish citizen. I apologize my country's vote for the UN resolution demanding the withdrawal of Israel within 12 months and the forced removal of Jewish citizens from the areas which belong to their historical heartland. I disclaim my government's decision. Jews have right to live in Judea, Samaria, East Jerusalem, including the old city of Jerusalem. And Israel has right for safety and secure borders. Hei, olen Pekka Väätäinen. Suomalaisena olen äärimmäisen pahoillani Suomen valtionjohdon äänestyskäyttäytymisestä YK:ssa 18. päivä syyskuuta 2024. Siellä Suomen valtionjohto äänesti sen puolesta, että juutalaiset tulee karkoittaa Jerusalemin vanhasta kaupungista, Samariasta ja Juudeasta, juuri Israelin maan sydänalueilta. Suomalaisena irtisanoudun tästä valtionjohdon päätöksestä ja pyydän sitä syvästi anteeksi. Juutalaisella kansalla on täysi oikeus asua omassa maassaan turvallisesti ja niin, että sille taataan turvalliset rajat. Hei, olen Terhi Laine, United Nations for Israelin edustaja. Pyydän anteeksi Suomen YK-äänestyskäyttäytymistä 18.9.2024. Olen täysin eri mieltä heidän kanssaan ja sanoudun irti heidän päätöksistään. Juutalaisella kansalla on oikeus historiallisiin alueisiinsa Juudeassa, Samariassa ja vanhassa Jerusalemissa. Heillä on myös täysi oikeus elää turvassa omassa kotimaassaan ja puolustaa itseään. My name is Jukka Nieminen. I denounce Finland's voting in UN. And I condemn the whole resolution because it's not based on facts and it's aiming to ethnic cleansing in Judea and Samaria. I address apologies to all Israelis. Olen Tuija Valtanen. Olen Taine Junttila. Olen Minna Ahonen. Me kaikki yhdessä haluamme irtisanoutua meidän hallituksen päätöksestä YK:ssa 18.9. Ja me haluamme olla Israelin kansan tukena tässä kauheassa tilanteessa, missä he ovat, että heillä on lupa asua heidän historiallisessa maassaan ja laillinen oikeus puolustaa omaa maata ja kansaa. Kyllä. Kyllä. Olen Tuulikki Hannonen Suomesta. Pyydän anteeksi valtioni ja kansani väärää äänestyskäyttäytymistä YK:ssa 18. syyskuuta 2024. Irtisanoudun tästä päätöksestä, puollan juutalaisen kansan oikeutta elää oman maansa sydänalueilla turvallisten rajojen sisällä. My name is Kirsi Anneli Hypen. I apologize from the bottom of my heart to Israel and all Jews for the anti-Semitic vote done by Finnish government at the UN on 18th of September. That was a terrible crime against human rights of Jewish people and terrorist inspiring. I completely renounce that vote and all other anti-Semitic actions. Judea, Samaria and all areas of the State of Israel belong to the Jewish people and their safety must be guaranteed. Olemme Jukka ja Helena Patrikainen Porvoosta. Pyydämme anteeksi Israelilta Suomen kansan ja valtion väärää äänestyspäätöstä YK:ssa 18. syyskuuta 2024. Irtisanoudumme tästä päätöksestä
ja puollamme Israelin oikeutta elää oman maansa sydänalueilla turvallisesti. Olen Anni Hakola Suomesta. Pyydän anteeksi Suomen väärää äänestyskäyttäytymistä YK:ssa 18. päivä syyskuuta 2024. Irtisanoudun tästä päätöksestä. Puollan Israelin kansan, juutalaisen kansan oikeutta asua turvallisesti omassa maassaan. Shalom! Olemme Pirjo Lappalainen ja Olavi Lappalainen Suomesta. Pyydämme anteeksi, että Suomi äänesti Israelia vastaan 18. syyskuuta vuonna 2024 YK:n yleiskokouksessa. olemme eri mieltä Suomen hallituksen kanssa tästä äänestyspäätöksestä. Tahdomme, että juutalaiset saavat asua Itä-Jerusalemissa ja Juudean Samariassa. Pyydämme Jumalalta armoa Israelille ja anteeksiantoa Suomelle. Olen Riitta Manninen Suomesta. Pyydän anteeksi, että Suomi valtiona äänesti syyskuussa 2024 YK:n yleiskokouksessa päätöslauselman puolesta, jossa vaadittiin Israelin vetäytymistä täydellisesti 12 kuukauden sisällä Juudeasta, Samariasta, Itä-Jerusalemista mukaan lukien Jerusalemin vanha kaupunki ja Kaasasta sekä kaikkien juutalaisasukkaiden pakkosiirtämistä noilta alueilta. Irtisanoudun tästä päätöksestä ja puollan juutalaisten oikeutta asua juutalaisen kansan historiallisilla sydänmailla ja Israelin oikeutta turvallisuuteen ja turvallisiin rajoihin. Olen Sinikka Bäcklund. Haluan pyytää anteeksi Suomen äänestyskäyttäytymistä YK:ssa 18.9.2024. Ja henkilökohtaisesti sanoudun irti siitä. Olen täysin eri mieltä päätöksen kanssa. Juutalaisilla on täysi oikeus asua juutalaisen kansan historiallisella sydänalueella, Juudeassa, Samariassa sekä Jerusalemin vanhassa kaupungissa. Ja Israelilla on täysi oikeus turvallisuuteen ja turvallisiin rajoihin. I, Janna Landen, apologize for the voting behavior of my country Finland at the UN on 18th of September in 2024. As a citizen of Finland, I completely disagree and denounce my government's decision. Jews have all the rights to live in the historic heartlands of the Jewish people, and Israel has the right for the secure borders and to defend its land. Olen Pirkko-Liisa Toikko Suomesta. Pyydän anteeksi maani ja valtioni väärää äänestyskäyttäytymistä YK:ssa syyskuun 18. päivä 2024. Irtisanoudun tästä päätöksestä. Puollan Israelin juutalaisen kansan oikeutta elää oman maansa sydänalueilla turvallisten rajojen sisällä. Maarit Simonen Hyvinkäältä. Olen pahoillani ja pyydän anteeksi israelilaisilta sitä, mitä Suomen valtio on jälleen kerran mennyt tekemään. Aikaisemmat YK-äänestykset 108 kertaa vastaan, 30 kertaa tyhjää, nyt taas vastaan. Ainoa demokraattinen valtio siellä, joka toteuttaa ihmisoikeuksia. Pyydänkin, että hallitus katsoisi uudelleen kantaansa. Olemme Pekka Tommola ja Anneli Tommola Suomesta. Pyydämme anteeksi valtiomme ja kansamme väärää äänestyskäyttäytymistä YK:ssa 18.9.24. Irtisanoudumme tästä päätöksestä ja tunnustamme, että juutalaisella kansalla on oikeus elää turvallisesti omassa maassaan, mihin kuuluvat myös Juudea, Samaria ja Itä-Jerusalem. Olen Arja Horttanainen Suomesta. Pyydän anteeksi kansani ja valtion väärää äänestämiskäyttäytymistä YK:ssa 18. syyskuuta 2024. Irtisanoudun tästä päätöksestä. Puollan juutalaisen kansan oikeutta elää oman maansa sydänalueilla turvallisesti rajojen sisällä. Hei, olen Heli Autio Suomesta. Tahdon pyytää anteeksi kansani ja valtioni äänestyskäyttäytymistä YK:ssa 18. syyskuuta 2024. Tahdon irtisanoutua tästä päätöksestä ja puoltaa juutalaisen kansan
oikeutta elää oman maansa sydänalueilla ja turvallisten rajojen sisäpuolella. Olen Maija Kuusela. Pyydän anteeksi Suomen äänestystä YK:ssa. Siunaan Jerusalemia, Israelia ja koko juutalaista kansaa ja rukoilen, että he saisivat asua rauhassa Jumalan heille lupaamassa maassa. Pyydän anteeksi oman valtioni, Suomen, äänestyskäyttäytymistä YK:n yleiskokouksessa 18.9.2024 ja haluan ilmaista omasta puolestani olevani täysin eri mieltä. Juutalaisilla on oikeus asua Jerusalemissa, Juudeassa ja Samariassa Israelin kansan sydänalueilla ja Israelilla on oikeus turvallisuuteen ja turvallisiin rajoihin. Harri Vehmas, pyydän anteeksi Israelilta Suomen päätöksen takia. Joo, olen Sinikka ja pyydän Israelilta anteeksi. Olen Vappu ja pyydän anteeksi Israelilta Suomen äänestyspäätöstä, että se päätös oli väärä ja vastustan sitä päätöstä, mikä Suomi on tehnyt. Olen Leanora ja pyydän anteeksi Suomen puolesta Israelia. Olen Onerva Komulainen Suomesta. Pyydän anteeksi kansani ja valtioni väärää äänestyskäyttäytymistä YK:ssa 18. päivä syyskuuta 2024 ja irtisanoudun tästä päätöksestä. Puollan juutalaisen kansan oikeutta elää oman maansa sydänmailla turvallisesti rajojen sisällä. Olen Edvelyn Hynynen Kajaanista. Pyydän anteeksi valtioni ja kansani väärää äänestyskäyttäytymistä YK:ssa 18.9.2024. Irtisanoudun tästä päätöksestä. Puollan sydämestäni juutalaisten oikeutta elää ja asua turvallisesti omassa maassaan turvallisten rajojen sisällä. Olen Eeva Korkeasopanen. Pyydän anteeksi 18.9.2024 Suomen YK:ssa tekemää äänestystä Israelia vastaan. Forgive us, please. Irtisanoudun siitä Suomen hallituksen päätöksestä. I don't sign the decision against of Israel. Israelilla on oikeus. Israel has the right to live. Asua historiallisten ja raamatullisten rajojensa sisällä. Forever, ikuisesti, eternal. Pyydän anteeksi maani äänestyskäyttäytymistä YK:ssa 18.9.2024. Irtisanoudun tästä Suomen päätöksestä tuomita Israel. Olen sitä mieltä, että juutalaisilla on oikeus elää turvassa omassa maassaan Israelissa muiden kanssa. Pyydän anteeksi Suomen äänestyspäätöstä 18.9.2024 ja jätän eriävän mielipiteeni tästä päätöksestä. Puollan kaikkien israelilaisten oikeutta elää ja asua rauhassa myös Juudean ja Samarian alueella. Suomen ulkopolitiikka näyttäisi YK:ssa paljon paremmalta verrokkimaidemme, kuten Keski-Euroopan maat ja kumppanimaidemme, kuten Yhdysvallat silmissä, ja istuisi kansallisiin etuihimme, mikäli noudattaisimme YK:ssa Israelia koskevissa päätöslauselma-äänestyksissä heidän linjaansa, emmekä menisi fundamentalisti-islamistimaiden äänestysryhmään, kuten valitettavasti tapahtui 18.9.2024 YK:n äänestyksessä. Se oli häpeällinen virhe ja saa Suomen julkikuvan näyttämään nololta. Sanoudun henkilökohtaisesti irti tuosta häpeällisestä ja nolosta äänestyspäätöksestä, jossa Israelia kohdellaan väärin ja kaikkien kristillisten arvojen vastaisesti. Kiitos. I'm Tarmo Järvilehto. Tuija Järvilehto. I'm Lauri Järvilehto. We apologize that Finland voted for the UN resolution demanding the withdrawal of Israel from Judea and Samaria and East Jerusalem. We denounce our government's decision. Jews have all the rights to live in the historic heartlands of the Jewish people, and Israel has the right to security and secure borders. I am Päivi Mahkonen.
I apologize for Finland's voting in the UN, September 18, 2024. As a citizen of Finland, I hereby denounce myself from my government's decision. Jews have all the right to live in the heartlands of the Jewish people, and Israel has the right to security and secure borders. My name is Anna Talvitie, and I apologize Finland's voting against Israel on September 18th. I denounce this decision. I support the right of the Jewish people to live within safe borders in Judea and Samaria. From Finland. I'm so sorry about the way our country voted in the UN 18th of September 2024. I disagree and I resign from our government's decision. Jews has all the right to stay in West Bank and East Jerusalem. Israel has the full right for security and for secure borders. God bless Israel. Olen Timo Reponen Suomesta. Pyydän anteeksi Suomen YK-äänestystä 18.9.2024 ja irtisanoudun siitä. En hyväksy juutalaisten poistamista Juudeasta, Samariasta ja Jerusalemin vanhasta kaupungista. Israelilla on oikeus olemassaoloon, oikeus asua ja elää turvallisesti omassa maassaan ja oikeus puolustaa rajoja. Olen Anne Vilkman Suomesta ja pyydän anteeksi Suomen YK-äänestystä 18.9.2024 ja irtisanoudun siitä. En hyväksy juutalaisten poistamista Juudeasta, Samariasta ja Jerusalemin vanhasta kaupungista. Israelilla on oikeus olemassaoloon, oikeus asua ja oikeus elää turvallisesti omassa maassaan ja oikeus puolustaa rajojaan. Olen Olavi Rajahammes Suomesta. Pyydän anteeksi kansani ja valtioni väärää äänestyskäyttäytymistä YK:ssa 18. syyskuuta 2024. Irtisanoudun tästä päätöksestä. Puolan juutalaisen kansan oikeutta elää oman maansa sydänalueilla. Irmeli Asipäinen ja Seija Illi Suomesta. Pyydämme anteeksi kansamme ja valtiomme väärää äänestyskäyttäytymistä 18.9.2024 YK:ssa. Irtisanoudumme tästä äänestyksestä. Israelilla on oikeus asua sydänmaittensä sisäpuolella, turvallisten rajojen sisällä. Olen Marja-Leena Timonen Suomesta. Pyydän anteeksi Suomen YK-äänestystä 18.9.2024 ja irtisanoudun siitä. En hyväksy juutalaisten poistamista Juudeasta, Samariasta ja Jerusalemin vanhasta kaupungista. Israelilla on oikeus olemassaoloon, oikeus asua ja elää turvallisesti omassa maassaan ja oikeus puolustaa rajojaan. Olen Niina Reponen Suomesta. Pyydän anteeksi Suomen YK-äänestystä 18.9.2024 ja irtisanoudun siitä. En hyväksy juutalaisten poistamista Juudeasta, Samariasta ja Jerusalemin vanhasta kaupungista. Israelilla on oikeus olemassaoloon, oikeus asua ja elää turvallisesti omassa maassaan ja oikeus puolustaa rajojaan. Olen Riitta Roininen Suomesta. Pyydän anteeksi Suomen YK-äänestystä 18.9.2024 ja irtisanoudun siitä. En hyväksy juutalaisten poistamista Juudeasta, Samariasta ja Jerusalemin vanhasta kaupungista. Israelilla on oikeus olemassaoloon ja oikeus asua ja elää omassa maassaan turvallisesti ja oikeus puolustaa rajojaan. Olen Ulpu Tasala Suomesta. Pyydän anteeksi Suomen YK-äänestystä 18.9.2024 ja irtisanoudun siitä. En hyväksy juutalaisten poistamista Juudeasta, Samariasta ja Jerusalemin vanhasta kaupungista.
Israelilla on oikeus olemassaoloon, oikeus asua ja elää turvallisesti omassa maassaan ja oikeus puolustaa rajojaan. Olen Helena Huotari Suomesta. Pyydän anteeksi valtioni ja kansani väärää äänestyskäyttäytymistä YK:ssa 18. syyskuuta 2024. Irtisanoudun tuosta päätöksestä. Juutalaisella kansalla on oikeus asua turvallisesti turvallisten rajojen sisäpuolella, myös Itä-Jerusalemissa ja Juudeassa ja Samariassa. Joo, tämä YK:n päätöslauselma, mihin Suomikin on osallistunut 18.9.24, niin tämä on ihan hirvittäviä päätöksiä, mihin Suomi osallistuu. Että mitä Suomia koittaa tämän tähdenkö tällaiseen on lähdetty mukaan. Että nyt pyydetään julkisesti anteeksi pyyntöä. Henkilökohtaisella tasolla en ole ollenkaan samaa mieltä Suomen hallituksen kanssa ja pyydänkin anteeksi Suomen hallituksen puolesta tätä hirvittävää virhettä, mikä on tehty näissä äänestyksissä. Amen. We are Teija and Pasi Kiema. We apologize that Finland voted for the UN resolution demanding the removal of all Jews residents from Judea, Samaria, East Jerusalem, including the old city of Jerusalem. As a citizen of Finland, we hereby denounce our government's decision. Israel has the right to security and secure borders.